Tekeekö tyhjä tila vai kuori ämpärin? Tietääkö tuo lasi olevansa kittala? Pitääkö astia taas tyhjentää ennen kuin sen joutuu jostain kumman syystä taas täyttää? Näitä esineitä, joita en ymmärrä, tuokin ämpäri keittiön pöydällä. Luulee olevansa nimeltään Eetola, 3 vuotta ennen kuin äiti mut synnytti. Eräs henki kertoi mulle puutuolista. Tuijotan sitä tuossa mun lattialla. Ajattelen, kuinka väärässä voikaan olla mielikuva. Älä anna mulle lahjaksi näitä esineitä, joita en ymmärrä. Tuokin ämpäri keittiön pöydällä. Luulee olevansa nimeltään Eetola. Älä anna mulle lahjaksi näitä esineitä, joita en ymmärrä. Tuokin ämpäri keittiön pöydällä. Luulee olevansa nimeltään Eetola.